Vanha sanonta, you are not you when you're hungry. Nyt olisi kova suklaahimo päällä. Mut mikä näistä mä ottaisin? Jos me katsottais vaikka top 5 myydyintä suklaata lasiyhtissä. Siellä 5 on oikeastaan yksi henkilökohtainen suosikki, mehukas ja aika makea Fazerin vadelmajugurtti. 4. on se herkkusuklaa silloin kun ei halua niitä yllätysmunia ja niitä hienoja muovifiguureita, niin Kinder Maxi. 3. se hyvin klassikko suomalainen maitosuklaa, mikä on ehkä levynä tosi suosittua, niin Fazerin maitosuklaa. Toisella sijalla hyvin pähkinäinen ja pehmeä vanha kunnon geisha. Ja osaatteko arvata ensimmäisen? Sellainen vinkki, että tätä ei aina tarvitse avata ihan perinteisesti, vaan voi ihan poikkasta 2 osaan.